jumalten juoma, enkelten meille suoma. Tuo jumalten juoma. Se on taas meikä lohisansku, jotka vetää. Monsterikehä ei kylmäksi jätä ketään, koska jonnet vetää vaan ES-ää. Sen jälkeen ne on häpeissä, mut jos vedät monsteri ei tarvii häpeä, vaik jotkut se tölkiin sunken näkee. Koska jonnet on pimeetä väkeä, ne laskee kesällä hiekkamäkeen.